nyt meidän yksityisen puolen neuvottelijat, nyt meillä on tosi iso asia avainta. Ja mitenkään väheksymättä TP-tessiä, SOS-tessiä, mutta nyt meillä pitäisi vähän rytistää avainta takia. Kerro miksi? No nyt on tilanne se siellä avaintapöydässä, että me ollaan neuvoteltu pitkään koko kevät ja siellä on muut järjestöt osin päässyt neuvottelutulokseen ja me ei lähdetty siihen mukaan, koska se ongelma on siellä se, että se on monialainen pöytä, siellä on satamaa, siellä on tukipalveluita, monenlaista semmoista toimintaa, jotka ei niin kuin tavallaan edistä siellä pöydässä näitä meidän työehtoja, eli sote-sektorilla ja varhaiskasvatuksessa, painot on vähän erilaisia kuin mitä näillä muilla, ja me halutaan kehittää niitä meidän työehtoja, ja nyt on tilanne se, että meidän pitää saada myös sinne avaintaa pääavattua tämmöistä omasta sote-sopimuksesta, ja sitä me nyt lähdetään tavoittelemaan, ja sen takia tässä nyt lähtee rytisemään vähän, eli näitä ylityövuoronvaihtokieltoja, jotka tänään lähtee päälle, niin joudutaan sitten käyttämään, jotta voidaan vauhdittaa näitä meidän tavoitteita tämän sote-sopimuksen ja toisaalta myös nämä tämmöiset kunta- ja julkiset omisteiset yhtiöt ja osuuskunnat, niin niiden tilanne pitää myös ratkaista, eli meidän pitää päästä neuvottelemaan myös näiden kuntaomisteisten yhtiöiden työehdoista, ettei kävisi niin, että työehtoja halpuutettaisiin. Eli tosi, tosi tärkeää se, että me päästään valvomaan etuja myös meidän kaikkien jäsenten täällä avaintan piirissä. Ja myös tietysti se, että jos ne tämmöiset kuntaomisteiset, julkisomisteiset yhtiöt valuisi nyt avaintan piiriin, niin siinä tosiasiassa käy niin, että ne työehdot heikkenee. Mitä tarkoittaa TES-shoppailu? TES-shoppailu tarkoittaa juuri sitä, mitä Jukka sanoi, että haetaan niitä halvempia ehtoja työnantajalle, eli että mitkä maksaa vähemmän, ja silloin se tarkoittaa työntekijän osalta sitä, että työehdot heikkenee. Me halutaan tietysti se, että nämä muut työehtosopimukset siellä EK:ssa tai tämä kuntasopimus ei mene kauemmas, että niihin tulee niinku paremmat työehdot ja sitten avainta jää heikommaksi, heikkenee tai pysyy ennallaan. Eli meidän pitää hoitaa se, että nämä meidän jäsenet saa vähintään tulevaisuudessa yhtä hyvät työehdot kuin mitä muutkin esimerkiksi siellä kuntapuolella. Ja sen takia nyt me tarvitaan teitä siihen mukaan, että yritetään hoitaa se, että tulevaisuudessa meillä on yhtä hyvät sopparit kaikkialla.